Ihmisten toiminnasta aiheutuvat kasvihuonekaasupäästöt ovat jo muuttaneet ilmastoa merkittävästi. Muutokset ilmastojärjestelmässä ovat ennennäkemättömän laajoja ja nopeita. Ilmakehän kasvihuonekaasupitoisuudet, lämpötila ja merenpinta kohoavat ja jäätiköt vetäytyvät nopeammin kuin tuhansiin vuosiin. Maapallon keskilämpötila on noussut maailmanlaajuisesti noin 1,1 astetta esiteolliseen aikaan verrattuna. Ihmisten toiminta on aiheuttanut tästä lämpenemisestä lähes kaiken. Tällä hetkellä näyttää todennäköiseltä, että 1,5 asteen lämpenemisen taso ylitetään 2030-luvun alkupuolella. Ilmastonmuutoksen vaikutukset näkyvät jo maalla, merissä ja ilmakehässä. Lumi ja jääpeite ovat kutistuneet ja ilmastovyöhykkeet ovat siirtyneet kohti napoja. Rankkasateet ovat monin paikoin lisääntyneet, mutta toisilla alueilla on entistä kuivempaa. Jo nyt monet meriä ja mannerjäätiköitä koskevat muutokset ovat peruuttamattomia tai jatkuvat peruuttamattomasti jopa vuosituhansien ajan, vaikka lämpeneminen pysähtyisi. Useiden vahinkoa aiheuttavien sääilmiöiden todennäköisyys on kasvanut. Mitä enemmän ilmasto lämpenee, sitä suuremmat lämpenemisen vaikutukset ja riskit ovat. Siksi jokainen asteen kymmenys merkitsee. Lämpötilan nousu voidaan pysäyttää vain vähentämällä viipymättä ihmistoiminnasta aiheutuvat hiilidioksidipäästöt hyvin lähelle nollaa ja leikkaamalla muiden ilmastoa lämmittävien yhdisteiden päästöjä voimakkaasti. Päästöjen vähentämisen lisäksi ilmakehästä pitää poistaa hiilidioksidia. Sitä voidaan sitoa ihmistoimin esimerkiksi metsiin ja maaperään. Tulevien muutosten laajuus riippuu siitä, miten kasvihuonekaasujen päästöt kehittyvät tulevaisuudessa. Ratkaisun avaimet tiedetään, toimia tarvitaan viipymättä.